Sori. Onko vähän herkkä hetki? Ai. Mulla on nämä polttarit. Joo, vähän haikea olla. Onko sentään rikas mies? Tää? Kato, ison lompakon takana on aina mulkku, mutta ison mulkun takana ei ole aina lompakkoa. Onnea. Kiitos. Mitä sä sanot? Te ette tietenkään perkele. Te pysytte sen perässä, ettekä te saatana kadota sitä. Voi vittu. Jos sä mokaat tän, niin mä tapan sut. Ja sanot niille saatana invalideille tämän saman viesti. Oi vittu. Noniin, hei. Mikä? Hei, älä. Mistä sä tulet? Äkkiä. Tässä ollaan laivalla. Nyt äkkiä. Hui. Äkkiä. Sä tiedät. Ai yvettekö sä olitkaan? Jaa. No niin. Nyt on kuule sellainen juttu, että sä oot tullut tänne mun asuntoon Varkaisille. Sä olet tullut tuolta vintin kautta, katon kautta pitkin noita hormeja. Ja sitten sä tulet tänne naamiot päälle ja muuta. Ja sitten sä viet mun timantit. Sä viet eläkeläisen timantit. Hei, mut sitten tapahtuu tässä jutussa kevään. Musta tulee beto. Jekyli. Joudut kärsimään. Levitä lantees. Mä tulen. Nyt lähti. Ivette. Rakas. No. Kraft. Siis mikä vitun Antero Kraft? Me ollaan otettu tää keikka ja se tarkoittaa sitä, että me hoidetaan tää keikka. Se on työmoraalia, Jari. Se on sitä ammattietiikkaa se. Niin. Entäs tää naapurin mummo? Niin, sillä on aika hieno se triumppi. Ei kun en mä tarkoita triumphia, kun mä tarkoitan tätä mummoa. No jos se suoraan ohottaa, niin käy posauttaa se. Ei kun nyt sä ymmärrät väärin. Ei tässä ole kyse posauttamisesta, vaan pitäisikö meidän käydä panemassa sitä? No ei me ole tietenkään mikään pakko. Mutta mä ajattelin, että jos me halutaan kokeilla. Vittu sä oot sairas. No ei sitten, jos sä kerran oot tommonen. Mutta tässä voi käydä aika pitkäksi. Susta ei munkki ota mitään selvää. No tää nyt on taas tätä. Kiitos Mikko. Sä hoidit sen asian niin kuin aika asiallisesti. Ja sä oot tästä ansainnut bonuksen. Jos haluat rahas heti, niin meidän on syytä tavata. Mutta sä on tässä tapauksessa nyt poliisien poliisi, oikein superkyttä. Pieni hetki Mikko. Terve. Mä lähden nyt. Älä lähde. Älä... Katellaan. Sä voit jäädä tänne. Kuule. Katellaan mitä? Kuule Mikko. Nähdään siellä idän paikassa. Terve. Gertrud! Älä koske mihinkään niin näppylöihin. Täällä on hälärit päällä. Sä nyt tällä tavalla tätä pääsee. Jumala auttaa. Hei, tule tänne nyt.